välillä menee niin kuin aivan helvetin tyhmästi, kun on katsottu näitä, kun ne pelaa turnauksia. Missä se on? Täällä. Alakerra. Да ну нахуй с пулеметом, ебать! Se kaveri on siinä suoraan sun alapuolella. Niin on. Mun rubber bangaa vitu pahasta. Annes. Hän joutuu tulee pois. Joo, ja mulla ei mitään muuta tietä ulos täältä. Hyvä. Hyvä. Laitan tän. Joo. Tää oli joku. Hyvä. Mä en nyt osu taas tähän sniperille. Mä lataan. Ne on täällä alapuolella. Check. Lähetin vielä pommina, niin aha, kato neljäs voitto vai mitä näitä on? No jaa. Mihinhän se yksi olis? Vai ammuiks se vittu? Mä en osunut yhtään mihinkään kuin tänään. Mä säikähdin tossa, kun sun varjo liikahti katoin tos noin. Aa. Aika ruma. Nähdään tässä nyt. Tää ei sit päädy nettiin tämä.